Joskus sattuu tuo varaosahakukin haksahtamaan. Muistelen, että ei ollut kuvaa, niin muilla tietoilla tilattiin Honda Accordi. Tuo pitäisi käydä 9902. Vasen takainen ja tässä on kanssa samalla tavalla vasen takainen, mutta kyllä se on vain erinäköinen. Ei varmasti tahallaan ole lähetetty, mutta se on vahinko mikä vahinko. En tosiaan muista, varmasti ei ollut kuvaa. Tosiaan minä kuvasta olisin tunnistanut tosiaan, mutta ei auta, kun joskus sattuu tämmönen epäonni. Toivottavasti onnistuu palauttamaan, tai siis saisi vaikka rahatkin takaisin, mutta totta kai ottaisin mieluummin tuommoisen ehjän osan. Tässähän on tää perinteinen vika omassaan, eli tää poikki. Ne on niin heikoksi tehdään tarkoituksella. Se on melkein turha yrittää liimailla, mutta voidaan sitä leikkiä liiman kanssa. Semmosta.